Robeakaan keksii päästään niistä aiheista, jotain asioita, mitkä ehkä noin rimmaa toivottavasti. All right. Okei. Okay. Aloitetaan Tykkimäellä. Tykkimäellä? Joo. All right. Rakkaat hyvät ystävät, kiekettiä pystyneet äsken seuraamaan. Mä en suunnitellut mitään etukäteen, että olette antaneet Joonille kuuluvan aiheen. Ja mä kannan antaa ne mulle yksi kertaa, ja mun täytyy selvitä niistä kaikista. Ensimmäinen niistä on Tykkimäki. Katsotaan, että mitä tapahtuu. Rakkaat ystävät, se on kestäks mä tiedän, mistä mä valitan, kun mä tiedän, että tää päätö jo
Vesi puukon ja nautille.